Poliisin toivomus olisi se, että jokainen vanhempi välittäisi, minkälaisella laitteella lapsi lähtee liikenteeseen. Mopon päälle ei tarvitse ymmärtää, ei tarvitse tietää teknisesti siitä juuri mitään. Olkoon se mopo tai skootteri, jarru löytyy aina oikealta kädeltä. Ei ole monimutkaista laskea mopo alas ja testata etujarrun toimivuutta. Jos kysymyksessä on mopo, niin jalalta löytyy takajarru. Skootterista se löytyy täältä vasemmalta kädeltä. Kun laitat virran päälle, näet välittömästi toimiiko siinä valot edessä ja takana. Renkaat on helppo tarkastaa. Katso, kokeile. Jos kaikki vaikuttaa hyvälle, mopo on valmis liikenteeseen. Liikenneturvallisuus on pieniä tekoja. Me kaikki voidaan vaikuttaa siihen.